Tässä oli potentiometri ja kun se on poistettu, se antaa mitä lukemia vaan. Koska tämä ei ole liitetty mihinkään, niin se on altis häiriöille. Jos liitämme tämän maahan, saamme lukemaksi nollia. Ja vastaavasti, kun liitämme sen virtaan, saamme korkeita lukemia. Tavoite olisi päästä ihan tasaiseen lukemaan. Ja siihen voisimme päästä liittämällä vastus tästä pinnistä plussaan ja pinnistä miinukseen. Ja tämän jälkeen saamme hyvin tasaisia lukemia. Seuraava askel on vaihtaa toinen vastus fotoresistoriin. Fotoresistori toimii vähän potentiometrin tavoin, mutta sen vastustuskykyä ei muutella kiertämällä kytkintä, vaan muuttamalla valoisuutta. Ja tässä näemme hyvin, miten se toimii. Tällä voisimme siis ohjata Arduinoon kaikkia toimintoja, vaan muuttamalla valoisuutta.